Nyt ne hakee Makea. Makella on jalka paskana. Make itkee. Kela miten lyhyen videon saadaan, niin siihen loppuun. Mä haluan nähdä kun ne hakee paareilta uuden videon. Siitä ei oikein näy kunnolla. Se menee... Kyllä tässä näkee. Mut... Hansikka otti jotain, näyttää vähän liikaa. Nyt pitää hanskat juuri päälle. Makee. Ambulanssi tuli hakemaan. Muisti täynnä, selvä. Mennään kakkaan video. Myös sama. Kato, rulla tuolla. Väistäkää, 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 väistäkää! Tuva lopaa. Jos mä naurais siinä on vaan joku naas, mulla on jalas. Et sä jotain maamua. Lähetään, ei tossa mitään ihmeessä. Ai mitä, missä? Oottakaa. No miksi ne nyt... Oota. Mitä me ollaan tehty? Niin, mut siis vittu. Stödi vevari. Stödi veve. Lähetään vittu. Ai TV, missä? Mä kuvaan se. Kelas TV. Mä sain! Jakka.